Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ihan lyhyt tietoisku lyhennettynä. Eli siellä CNN:ssä epädemokraattisen puolueen pääänen kannattajassa ja muissa epädemokraattisen puolueen lähteissä on kiihkeästi pohdittu sitä, miten ihmeessä Joe Biden käyttäytyy eri kysymyksissä, mutta nyt on ollut kiistaa tästä aborttikysymyksestä. Nimittäin siellä toimittajat ja aktivistit sanoivat, että he tietää, että presidentillä olisi asetuksen mahdollisuus vaikuttaa monella eri tapaa. Hän olisi voinut ruveta ajamaan sitä, että useampia tuomareita korkeampaan oikeuteen tai monia eri vaihtoehtoja. Mutta miksi Joe Biden ei tee mitään? Miksi hän vaan puhuu, että paras tapa on sitten välivaaleissa kannattaa näitä aborttia tukevia ihmisiä? Ja se syy, minkä he sanovat, on se, että Joe Biden on todellisuudessa abortin vastustaja. Hän on roomalaiskatollinen ja hän on koko elämänsä ollut abortin vastustaja, eikä hän tuskin on sitä kantaansa mihinkään muuttanut. Eli hän tavallaan vesittää koko tämän epädemokraattisen puolueen ääri-abortin kannattavan ryhmän toiminnan, niin kuin hän on elämässään tehnyt. Jo silloin varapresidenttinä hän aina vesitti kaikki sellaiset, mitä hän esiinti mukaan kannattavansa. Eli Joe Bidenin tämä kaksinaamaisuus on varmaan maailman historian huippua. Jos haluatte olla tämmöisiäkin asioita selvittämässä ja vaikkapa sinne Kirsikin, sinne tähtitoimittaja, voisit sieltä CNN:stä ottaa näitäkin juttuja, niin tilaa tämä kanava, ei maksa mitään, niin voidaan yhdessä pohtia näitäkin asioita. Jos tykkäsit, peukuta ja minä peukutan teille. Kiitos paljon. Hei hei!